Muottityöt alkavat, kun pohjatyöt on tehty ja murskealusta on tasainen. Anturalinjalle laitetaan valmiiksi katkaistut reikävanteet muotin alapään sidontaa varten. Jokaiselle tavalliselle anturarakenteelle löytyy nopeasti ja vaivattomasti asennettava ratkaisu. Paalujen varaisen seinäanturan raudoitus voidaan koota tehdasvalmiista hakakoreista, joihin sidotaan määrämittaan katkaistut pääteräkset. Valmiit seinätartuntakorit tukeutuvat anturan hakateräksiin ja sidotaan noin metrin välein niihin. Muotit öljytään, jonka jälkeen kevyet järjestelmämuotit asetetaan käsin paikoilleen. Muotin yläpää sidotaan sidepultein ja siipimutterein. Anturoiden betonointi voidaan tehdä suoraan betoniautosta, jos auto pääsee anturamuottien viereen. Muussa tapauksessa valu tehdään nostoastialla tai pumppaamalla. Perustuksen vierustäyttö tehdään sepelillä, jonka voi kätevästi levittää betoniautosta hihnakuljettimella. Seinämuottien pystytys alkaa nurkista. Ensin pystytetään työmuotti, joka tuetaan vino- ja vaakatuin olemassa oleviin rakenteisiin tai erillisiin betonipainoihin. Muotin keskelle jäävä väli sovitetaan filmivanerilla ja tuetaan teräsjäykistein. Seinät voidaan raudoittaa tehdasvalmiilla erikoisverkoilla, tai kuten tässä tapauksessa, BAMTEC-matoista työmaalla tehdyistä seinäraudoituselementeistä. Tällöin X- ja Y-suunnan raudoitusmatot rullataan auki tasaiselle alueelle aluspuiden varaan ja hitsataan yläreunasta yhteen. Lisäksi sidotaan muutama risteyskohta yhteen. Sisäpinnan ja ulkopinnan raudoituskerrosten väliin asennetaan tuentapukit sitomalla. Tämän jälkeen asennetaan toisen pinnan raudoituskerros pukkien varaan samaan tapaan kuin edellinen raudoituskerros. Tartunnat seuraavan kerroksen seinään hitsataan kiinni pystyteräksiin neljästä kohdasta. Nämä toimivat samalla seinäraudoitteen nostolenkkeinä. Työmuotteihin asennetaan kaiteet. Kaidetolpat voidaan laittaa paikoilleen myös etukäteen muottien ollessa maassa. Seinäraudoitteet nostetaan paikoilleen nostopuomia käyttäen. Muotti suljetaan työmuottia vastaavilla tuplamuoteilla. Tuplamuotin yläosaan kiinnitetään betonointitaso. Työtason viereen asennetaan porrastorni, josta on kulku betonointitasolle. Seinän betoni voidaan valaa valusukalla varustetulla nostoastialla. Kun betoni on saavuttanut riittävän lujuuden, muotit puretaan. Tuplamuottiin kiinnitetään nostotarraimet, jonka jälkeen sidepultit irrotetaan ja muotit nostetaan seuraavaan paikkaan. Kun kaikki tuplamuotin osat on purettu, puretaan myös työmuotti. Muotti puhdistetaan ja öljytään aina valujen välissä. Alapohjan sepeli levitetään tasaisesti betoniauton hihnakuljettimella. Alapohja kannattaa tehdä valmiiksi mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, jolloin saadaan hyvä alusta seuraavia työvaiheita varten. Sepelikerros tiivistetään hyvin kiviaineskerroksen kantavuuden lisäämiseksi. Tässä tehdään saumatonta alapohjaa, jolloin lattian kutistushalkeilu on hallittu raudoituksen avulla. Laatta raudoitetaan kohteen mukaisilla BAMTEC-raudoitteilla, jolloin raudoituksen asennus on erittäin nopea ja helppo työvaihe. Välikeprofiilien korkeus mitoitetaan yleensä siten, että raudoitus tulee keskelle laattaa. Tällaisen laatan pistekuormakestävyys on erittäin suuri. Ei tarvitse pelätä laatan rikkoutumista, esimerkiksi yläpuolisen välipohjan valutuennasta. Raudoitukseen voidaan kiinnittää lattialämmitysputkia. Alapohja valetaan lattiaan soveltuvalla lattiabetonilaadulla, joka tiivistetään, suoristetaan ja hierretään kulutusta kestäväksi pinnaksi.
Portaat asennetaan valmiina elementteinä. Rakennuksen LVIS-pystykanavat ja putket asennetaan Elpo-hormielementtiä käyttäen. Seinään kiinnitetään työtasot seuraavan kerroksen muottitöitä varten. Holvimuottien pystytys alkaa säätämällä holvituet oikean mittaisiksi. Aloituslohko asennetaan nurkkaan. Holvitukien päälle asennetaan alumiiniset niskapalkit. Niskapalkkien päälle asennetaan alumiiniset holvikasetit. Välipohjien alapinnan raudoitus tehdään Bamtec-mattoraudoitteilla, jotka asennetaan muovisten välikeprofiilien varaan. Teräsmäärä on laatan eri pisteissä raudoitustarpeen tai vähimmäisvaatimusten mukainen. Isommat aukot ovat valmiina raudoitteessa. Myös vinot tai kaarevat muodot saadaan tehtyä Bamtec-raudoitteilla. Reunahakakorit ja tuentapukit tukevat laatan yläpinnan raudoitusta työn aikana. Ennen laatan yläpinnan raudoitusta asennetaan parveke-elementit ja laattaan tulevat LVI-putket ja sähköjohdot. Laatan yläpinnan raudoitus hoituu hetkessä Bamtec-raudoitteilla. Sidontaa ei yleensä tarvita lainkaan. Laatta on nyt valuavaille valmis. Holvien betonointi tehdään useimmiten pumppaamalla. Helposti leviävän laavabetonin käyttö nopeuttaa valua ja laatan pinta saadaan tätä laatua käytettäessä helpommin suoraksi. Kun betonilaatta on saavuttanut purkulujuuden, puretaan holvikasetit ja niskapalkit. Holvituissa on pikapudotuspäät, joiden avulla kasetit ja palkit voidaan purkaa niin, että holvituet jäävät jälkituennaksi. Julkisivumuuraus aloitetaan asentamalla telineet. Telineiksi valitaan joko kiinteä teline tai mastolava tai niiden yhdistelmä. Telinetyyppi valitaan yleensä rakennuksen muodon, maasto-olosuhteiden ja muurausajankohdan mukaan. Talviaikaan suositaan yleensä kiinteitä telineitä, joilla aikaan saadaan parempi sääsuoja. Parvekelaattojen työnaikainen tuenta suoritetaan rungon noston yhteydessä. Lämpimänä vuoden aikana mastoteline on yleensä taloudellisin vaihtoehto. Yhdistelmäratkaisussa asennetaan mastolava yleensä ahtaisiin parvekeväleihin ja kiinteä teline esimerkiksi pitkille julkisivuosuuksille. Tiilirekka tuo tiilet työmaalle, jossa ne puretaan perälaitanosturilla. Tiililetkojen varastointia varten on työmaalle varattava tasainen ja hyvin pohjustettu varastointipaikka. Tiilet suojataan peitteellä, mikäli olosuhteet sen vaativat. Sokkelin päälle asennetaan ylöstaivutettu kumibitumikaista. Seuraavaksi asennetaan tiilisiteet, lämmön eriste ja tuulensuojalevy. Kerrostaloissa tiilisiteet ovat yleensä niin sanottuja liikkeen sallivia sankasiteitä. Ensimmäisestä tiilikerroksesta jätetään muuraustyön ajaksi joka neljäs tiili pois ilmarakoon tippuneiden laastikokkareiden puhdistusta varten. Asennetaan tarvittavat kutistumaraudoitteet. Muuraustyö tehdään viistemuuraustekniikalla, jolla vähennetään laastikokkareiden putoamista ilmarakoon. Saumat viimeistellään esimerkiksi saumaraudalla. Lopuksi puhdistetaan ilmaraon alaosa laastikokkareista ja laitetaan puuttuvat tiilet paikoilleen. Joka kolmas pystysauma jätetään tuuletusta varten avoimeksi. Ilmaraon leveys on kerrostaloissa normaalisti noin 40 mm. Kulmaohjureissa olevaa linjalankaa nostetaan työn edetessä varvi kerrallaan. Kerrostalotyömailla laasti on yleensä varastoitu suursiiloihin, josta laasti annostellaan liikuteltaviin laastipaljoihin. Pyöräpaljussa oleva laasti siirretään kerroksiin tavarahissillä. Myös tiililetkat siirretään varastointipaikalta muurauspisteeseen tiilikärryllä ja asetetaan telineille sopivin välein muurausta varten. Ikkunan ylityksiin käytetään esivalmistettuja terkatiilipalkkeja. Yli 4 metrin aukkoihin on kehitetty edistyksellinen konsolipalkkijärjestelmä, joka toimii kantavana rakenteena yläpuoliselle muuraukselle.
Konsolein kannatettu palkki ja sen yläpuolinen muuraus erotetaan muusta muurauksesta liikuntasaumoin. Lopuksi kaikkiin liikuntasaumoihin asennetaan saumanauhat ja kittaus. Suositeltava liikuntasaumaväli kerrostaloissa on noin 15-18 metriä. Paikalla rakennettu kivitalo on hyvin ääntä eristävä. Se on pitkän elinkaarensa aikana lähes huoltovapaa. Sen massiiviset rakenteet alentavat energiakustannuksia, ja juuri siksi se on kokonaistaloudellinen ja järkevä ratkaisu.